No niin, moi vaan kaikille sinne koti-Suomeen. Ollaan täällä Venäjän kaukoidässä tällä hetkellä, tarkemmin ottaen Habarovskissa. Tänne on tosiaan Suomesta semmonen 8 tuntia aikaa näin talvisin ja kesäaikaa 7 tuntia. Ollaan käytännössä toisella puolella maapalloa. Venäjä on aika iso maa ja ollaan täällä tosi kaukana sieltä koti-Suomesta. Ja nyt haluaisin esitellä teille tätä meidän jäähallia täällä pikkasen tästä ulkoa. Eli tää on tää Platinum Arena, missä me pelataan kotiottelut täällä Amurin kanssa, niin on aika hieno halli ja mahtuu semmonen 7000 ihmistä peleihin ja hyvä Mekkala hallissa aina. Ja täällä on vähän muitakin tapahtumia nytkin. Venäläistä musiikkia kuuluu taustalta, niin jonkunnäköistä happeningia on tänään, vaikka peli on vasta meillä huomenna. Ja tosiaan mun lisäksi Kuusela ja Metsola pelaa suomalaisista täällä. Ja meidän kuvat näkyy tuossa taustalla myös tässä. Ei siinä oikeastaan sen kummempaa. Lähdetään tuonne sisään saman tien käymään, niin ei vilustuta täällä sen enempää. Niin mennään katselemaan, mikä on meininki tuolla sisäpuolella. Niin, nyt tultiin tänne pelaajien puolelle, eli tänne meidän pelaajakäytävälle, jossa löytyy sitten meidän puhukoppi. Ja tuossa taustalla näkyy sitten vähän kuntapyöriä, missä vietetään jonkun verran aikaa sitten. Ja on huollon koppia ja joukkuejohtajan koppia ja valmennuskoppia. Ja tästä pääsee sitten varsinaisen meidän kopin puolelle. Ja meillä on vähän isompaa tiikerilokoa siinä lattiassa ja jokaisella on omat lossit täällä ja Metsola paikka on tuolla kulmassa ja me ollaan sitten Kuuselan kanssa täällä oikeastaan toisessa kulmassa ja tässä meidän vieressä istuu Tsekit, Zorna ja Kolari ja sitten tosiaan Krisse on sitten tossa ja meikäläinen tässä, niitä aika paljon englantia puhutaan tässä kulmauksessa sitten. Tämmönen oli tämä meidän perus runkokoppi tässä. Niin, ja sitten meillä on tässä löytyy kuivauskoppi, että tänne voi laittaa vähän kamoja treeniä ja peliä jälkeen kuivamaan ja semmoinen sopiva defis täällä. Ja sitten täältä löytyy vielä vessan puoli meillä. Sitten kun käytävää mennään vähän eteenpäin, niin löytyy sitten tuolta taustalta meille niin muitakin huoneita ja suihkut ja sauna. Käydään vähän katsomassa meidän suihkuja saunapuolta nyt. Täällä löytyy meidän suihkutila ja kylmäaltaat ja tuolta sitten löytyy sauna. Nyt mennään sitten tästä tuonne meidän hallin puolelle, eli katsotaan vähän mitä toi kaukalo ja katsomot näyttää täältä meidän pelaajien silmiin. Ja täällä on just jäänajo loppumassa niin kuin sanoin aikaisemmin, niin tänne mahtuu se noin 7000 ihmistä peleissä. Ja tää on meidän kotivaihtoaitio tässä ja meillä on täällä iso 60x30 kaukalo ja nyt näin talvisaikaankin oikein hyvä jää, että kesällä oli vähän ongelmia sen kanssa, kun oli 30 astetta lämmintä tuolla ulkona, mutta nyt on ollut ihan kiva pelata. Ja tämmönen tää meidän halli on ja on täällä jokunen suomalainenkin käynyt katsomassa. Toivottavasti joku tulee vielä lisää, niin aina on kiva, kun on kannustusjoukkoja Suomesta asti. Koitetaan ensi kerralla saada jotain vähän muuta kuvaa
Havakoski hienosta kaupungista. Tämä on kuitenkin aika makea mesta, niin pitää saada vähän laajasti teille kuvattua hommia täältä. Ei muuta kuin terveisiä sinne koti-Suomeen kaikille.